A few moments later. Seuraavalla on semmoinen paritehtävä, että siitä parin kanssa voitte miettiä yhdessä, että mikä on se koiran ja se kissan ero. No niin, että mikä on niiden ero, niin minä käyn tuolla monistushuoneessa, niin miettikää te sitä paritehtävää. Koira-eläin ja kissa. Onko se millään niinku... Karvin pojat siellä. Joo. Laittakaa pojat ne puhelimet pois siellä. No, hyvää huomenta kuitenkin. Toivottavasti te nyt teette tämän alun tehtävän, minkä minä teille annoin tässä hetki sitten. Ja tänään pitäisi siis käydä tätä... Mikäs kurssi tää on? Onko tää uskonto vai psykologia? Psykologian kertauskurssi, jäjäjä. Tänään piti käydä tätä... Freudin anaalivaihetta läpi, mutta se taitaa olla sitä aikuisten maailmaa vielä niin paljon, että ei me tajuta sitä tänään käydä. Sen sijaan me ehdottaisin, että tänään käytäisiin sitä, ottakaa vihkot esille vaan. Että tänään käytäisiin näitä Pavlovin koira-asiaa. No niin, tehkää vaan tätä mielekarttaa tätä. Ja mikä se oli tämä ilmiö, mikä tässä? Ehdollistuminen. Ja se ehdollistuminen tarkoittaa sitä, että aina kun näkee jotain, niin tulee semmoinen hyvä olon tunne esimerkiksi. Tällä koiralla oli se juttu. Niin esimerkiksi aikuinen voi vaikka ajatella, että se viinapullo on se onnellisuuden lähde. Että saattaa tämä naurattaa nyt, mutta sillä aikuisten maailmassa se on ihan todellinen juttu, että kun mennään sinne kotiin sitten työpäivän jälkeen, niin avataan se viinapullo. Jotta vielä tätä tiedätkään. Se on sitä aikuisten maailmaa. No me ollaan kyllä kaikki täysikäisiä jo, että... Aha, joo. No kuitenkin, ruvetaanpa tekemään tätä mielekarttaa, että varatkaa ihan reilusti tilaa sinne vihkoon, niin tästä voi lähteä tällaisesti. Ja sitten tänne voidaan piirtää tämmönen kuva. Ja kirjoittakaa tähän vielä, mutta älkää tätä vielä sittenkään kirjoittako. Kirjoittakaa tällaisesti. Älkääkö tätäkään vielä kirjoittako. Tähän voisi piirtää tämmösen symbolin. Ottakaa hän. Vähän isommalla käsivallalla, kun ei oikein saa selvä. Eventually. Ja sitten huomi, seksi. Voisitte lukea sen seksuaali-identiteetin kehittymisen. Itseksien sieltä sen kappale. Katsotte, ja minä vielä näytän teille tämmösen dokumentin täältä. Joku on tästä saattanut sen nähdä. Siinä on niitä makiapinoita. Aha, Esa kuuluttaa nyt. Kuunnellaan. Keskeytys. Nyt on maanantai aamu ja kaikki ovat sitten pirteinä täällä sitten koulussa opiskelemassa.
sitten elintärkeä kuulutus abiturienteille, mikäli teillä on tavoitteena sitten saada se ylioppilaslakki sitten tänä keväänä, niin iltapäivällä on tämä pakollinen luokassa. Tänne ei sitten ilmesty äsken kuulutettuna ajankohtana, niin tänä keväänä on sitten sinne ylioppilaskirjoituksiin aivan turha sitten saapua. Ja tuonne koulun pihamaalle on sitten ensi lukukauden alkuun 2016 mennessä valmistumassa minun 12 metriä korkea esarätyhnäköis patsas, jonka teettäminen maksaa koululle 12,7 miljoonaa euroa. Loppuksi vielä sitten rehtorin kansliaan tuotu valkoinen matkapuhelin. Tuntomerkkejä vastaan sitten puhelimen lunastaminen onnistuu täältä rehtorin kansliasta. Puhelimessa on taustakuvana tällainen hyvänen aika. Tatuhukka 3A. Tulepas tänne. Hyvää huomenta! Otetaan tähän tänään. Tähän on kunhan sen näitä idiomeja. Eli not my cup of tea. Eli ei minun teekuppi. Asukaapas perässä. Not my cup of tea. Piece of my cake. Rauha minun kakku. Piece of my cake. Otetaan sitten semmoinen kohta, joka on tässä kirjoituksessa ollut erittäin vaikea tässä viime vuosina YO-kirjoituksessa. Ja se on mennyt kaikilla aina pituiksi joka vuonna tässä. Kokeilkaapa sitä, että parin kanssa, niin minä laitan tämän. Laitan merkitsen Vilmaa pois sauvet. Tadam! This no over. Hidas. No, no, hidas. No, no, hidas. Do you need a hand? Yes, please. Hidas. No, no. Ei! Unto! Miten sinä voit tehdä noin? Eihän se näin mene. Sehän menee. Pekka on pieni poika! Vielä, minkä minä sieltä Espanjasta... Lipponen, milloin se lomake piti palauttaa, mistä se puhut? Älkää minulta kysykö, minä olen töissä täällä. Ei perkkule. Ei jumalauta! Siinä meni kuule pörssikurssi. Nyt meni 2 000 ihan sivusuuntaan kattonut. Onks meillä äikkää? On vai mulla pelolla? Elä!
Onko kylmä? Sivuta, onko me hypäinen? Hypäinen? Joo, on mulla varmaan tällä tunnilla. Okei, okay, kysy meidät tähän. No, minä varmaan nukuun täältä. Mitä sijoista menet tähän? Mie men salille. One eternity later. Opintopolkua kanssamme. Tule katsomaan opintopolkua kanssamme. Sitten pitää käydä 4 vuoteen. Tai 3,5 vuoteen. Niin. 6.5 hours later. No niin, ja hei hei! Sitten kai tosiaan sitten niin nämä viimeiset ajat täällä lukiossa, niin olkoon ahkeria, niin se kyllä sitten palkitaan. Muistakaa, opintopolku. Kyllä, ja 75 kurssia. 75. Se on se luku, mikä teidän täytyy muistaa. Oikein.
oikein hyvää loppu. Luku kautta kaikille. 12 seconds later. Mitä olisi, Katrini? Olisiko huomenna vaikka ruutua? Tänään oli raitaa. Kun meillä oli eilen ruutua. Mitä olisi palloja? Palloja. Palloja. Tehdään matka elämän lähteelle. Tuntekaa lantion maljanne. Syvät vatsalihakset ja lantiopohjalihakset. Pistäkää ne tärisemään. Meidän selkänne on lumpeen varsi. Ja tää on lumpeen pohja. Pistäkää kädet vispaamaan ja tuntekaa elämän lähde, joka on tulossa kohti meitä. Kuuletteko te sen loiskeen ja viplatuksen? Lantion malja tukee teidän lihaksianne. Teidän hedelmänne ovat siellä. Teidän kohtunne on siellä täynnä hedelmää. Onko karhun pentuja pihalla? Näin ne kierivät siellä. Minä olen nähnyt. Ottakaa jalkapohjistanne kiinni. Näin ne karhut pentut elävät karhuillaan. Hyvät jalkalihakset.